koiraa. Mahtavaa, kun täällä on nainen. Aika nopeaa. Niin. Ei sitä tiedä, vaikka veriin menisi vanahoilla päin. Ei se auta. Se meneekin yhtä hyvä uida kuin sinä. Katso! Mene! Ei! Mene! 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 Ei! Mene! Joo, hyvä! Joo! Se on se meni. Mene vain! Mene vain! Joo, hyvä! Mene! Tässä oli nyt oiva esimerkki siitä, mistä minä puhuin. Että Mene! ei Rose! hätääntynyt ollenkaan ohjaaja, vaikka koira meni tuon luonnollisen reitin mennä uimisille ja hyvin äkkiä tuulen alle pääsee. Jos se menee tässä ohjasta, kun hakualueelle ottaa se veriistä, niin se on hyvä, että sama pois hallinnasta. Hyvä siinä! Ohjaustehtävässä koira tekee ohjaajan käskyn mukaan hakutehtävässä, tästä toimii itse. Ja paikallisen tehtävässä tuomari antaa luvan, jos Aha, joo. mutta jos omin nokkineen lähtee avustamaan, niin saa Jaha, joo. Voi raukka, se on siinä. Tuo se on uilla, kun ei näe. Suoraan. Se on myös turvallisuusriski itselleen. Jossain merenrannassa poljautut ja halvit ryskää ja raanakorsia sinne näin, niin sinne voi koira rynnä ennen kuin tuli on seis. Ei. Jos haluat koira ammuttaa jossain. Ikäräisiä tulee. Mari vähän väsyy. Vähän väsyy. Tämä yrittää kävellä, niin tuo tämmöinen pääsee sinne. Juu, ottakaa hetki. Tosiaan näitä lokkia, vareksia ja korppikin tuossa. Koirat ottaa ne, niin se on varma, että ne kyllä ottaa kaikki hyvät kiristet. Se ottaa jotain roittorista. Näkeekö se niin? Ja kaikki 5 koirat, jotka tuli, ne tulee tuomarin kautta. Ne on ehjiä. Niin, että se ei ole purru. Sinne kuoli se. Silläkin este. Voi nyt se mennä johteen tuommoisen. Eikä mene. Ilka ottaa reilua. Joo. Ai niin, mutta niin se saa sen. Joo, mutta sitä toista ei ennen kuin se on luvattu. Joo. Mä luulen, että se pitää ottaa ennen. Joo. Niin justiin. Ja kun se kerran sen näkee, niin joo. Ja se on sinne päin ohja. Kyllä menee tuohon, kun on hyvin. Nestettä täällä kuluu tämmöisenä. Niin on.
On. Siinä on ihan kunnon monttu sitten. Täällä saa Oikeita suosilmekkeitä. Pitää olla varovainen kyllä niin asti. Rovittelussa on elämästä vetässä. Onneksi oli ja lämmin. Voi vittu mikä rooppi. Laittakaa joku merkki tuohon. varoitukseksi muille. Ne vois joutua tekemään. Onko se kamera vielä päällä? Saa kyllä sitä video. Ottakaa sitä ujista. Liveenä. Se on itse aika. Voi ristus. Tuli ainakin lämmin. Oi Jeesus. Niin vaikka katsoisi No, mulla on yksi koiralle. Hei, älä rastuu. Mulla on yksi koiralle pyyhkeitä mukaan. Nythän tässä ei ole enää mitään. Hyvä tulla starttaamaan. Kukaan näistä sattuu pissa tulee housuun. Mutta onneksi tääkin on vesitiivis, 1,20 m asti. Onneksi sitten etellyt sitä kameraa sinne mennään. Eikö tää on vesitiivis tää kamera? On. Jatkutko ne kuvausta sinne? No paarma jalassa. No ennen aikaa tehneet sillä lailla vanhat miehet, että ne on tätä suota sahanneet. Ja sitten tuolta tehneet ylikulkupaikan kesällä. Sitten siinä on ollut poikasia katsomassa, kun on ne vanhat miehet sahanneet. No, se on, että muistahan sahata sillä alapuolellakin. Tässä tuli just se, että niin silloin kun tuomari antaa luvan avustaa, niin se ei silloin sitä suorituksen kokonaisuutta hirveästi heikennä. Joo. Se täytyy olla Kutsu vaan, ohjaajankin sitten semmoinen maltillinen, että ei. kutsu vaan jo tänne tuo Maria. Joo. Maria! Nopeat koirat on hihasta ohjaa. Niin, nopeat koirat on hihasta näistä.